Arvoisat kuuntelijat ja katselijat, arvoisat porilaiset ja arvoisat sidosryhmät. Olen Lauri Inna ja Porin kaupunginjohtaja ja olemme luvanneet kaupunginvaltuustolle muun muassa yhden ponnenkin kautta, että informoimme tässä syksyllä mahdollisimman selkokielisellä tavalla kaikkia meidän tärkeitä sidosryhmiä ja ennen kaikkea kuntalaisia meneillään olevan Pori Energia Oy:n vähemmistöosuuden valmistelusta. Asia on hyvin monimutkainen ja yleisesti liittyy kriittisellä tavalla tällä hetkellä julkiseen talouteen ja ennen kaikkea kuntatalouteen, joten on hyvä välillä käydä näitä asioita läpi yhdessä ja pyrkiä kertomaan, minkä takia ja millä tavalla näitä asioita selvitellään. Kyseessähän on tilanne, että me vain valmistelemme asioita ja minkäänlaisia päätöksiä ei asioista ole edes olemassa, mutta siitä huolimatta, koska asia on herättänyt huomattavaa mielenkiintoa, niin meillä on totta kai luonnollinen intressi mahdollisimman avoimesti näistä asioista kertoa kaikille, että mistä on kyse ja mitä ollaan tekemässä ja millä aikataululla ja niin eteenpäin. Aina kun jotain vaativia ja vaikeita ja monimutkaisia asioita tehdään, niin on erittäin hyvä miettiä, miksi niitä tehdään. On syytä siis hakea niin sanotut grundnormit, eli kovat perusteet sille, miksi asioita arvioidaan. Ja tässä tapauksessa Porin kaupungilla on erittäin hyväkin tilanne, että kunhan mietimme pitkäjänteistä tulevaisuutta riittävän ajoissa, niin silloin tietysti kaikki asiat ovat omissa käsissä, mutta täytyy myös tunnistaa ne julkisen talouden erittäin kovat haasteet, mitkä tulevina vuosina koko meidän yhteiskuntaa tulee tavalla tai toisella koettelemaan. Mittaluokkana on hyvä hahmottaa, että valtakunnan talouden budjetti on tällä hetkellä 10–12 miljardia euroa alijäämäinen ja useimmat isot kaupungit ja kunnat valmistelevat ensi vuodelle erittäin haasteellisessa tilanteessa jopa kymmenien miljoonien eurojen tasoisia alijäämäisiä talousarvioita. Näissä tilanteissa on syytä miettiä näitä perusteita, eli ihan sitä kuntalain perustetta, että millä voimavaroilla ja kyvykkyyksillä ja millaisilla taloudellisilla hartioilla kaupungit suunnittelevat tulevaisuuttaan. Ja tilanteessa, kaikissa tilanteissa kunnan tulee edistää asukkaidensa hyvinvointia ja alueen elinvoimaa ja kehittämistä taloudellisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Porin kaupungilla on vielä viimeinen vuosi meneillään tämän valtuustokauden strategiaa ja tulee myös ymmärtää, että kaupungin strategia on ihan lakisääteinen asiakirja, joka uudistetun kuntalain perusteella on se ylin ohjaava ohje kaupungin toiminnalle. Ja Porin kaupunki on tämän valtuustokauden strategiassaan halunnut pyrkiä siihen, että taloutta tervehdytetään ja ennen kaikkea myöskin pyritään arvioimaan sitä, millaisen velkataakan kaupunki pystyy kantamaan nyt ja tulevaisuudessa. Kuitenkin tosiasia on se, että kaupungin talous on viime vuoden poikkeuksellisesta ylijäämästä huolimatta, niin tänä vuonna melkoisesti alijäämäinen, yli 15 miljoonaa euroa vähintäänkin, ja ensi vuoden talousarvio rakennetaan samoista lähtökohdista. Tulen vähän päästä esittämään teille sen perussyyn tähän rahoituksen tilanteeseen. Mutta samaan aikaan tietenkin meidän pitää ajatella sitä näkymää, että millaisen velkataakan Porin kokoinen kaupunki kestää ja miten se velkataakka kehittyy tulevaisuudessa. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että hieman vajaat 10 miljoonaa euroa vuodessa maksamme pelkkiä korkoja meidän olemassa olevista veloista. Tilinpäätöksen aikaan velka oli kaupungin emolla noin 300 miljoonan luokkaa, ja nyt näyttää investointien ja muiden myötä velan kasvu menevän lähemmäksi 350 miljoonaa euroa. Ja tulevaisuudessa tietenkin virkajohdon vaativana tehtävänä on yrittää selvittää ja hahmottaa ja valmistella päätöksiä ja linjauksia, joilla tämä velkataakka pysyisi edes kohtalaisella tasolla,
jolloin tietenkin sitten, jos katsotaan vaikka 10 vuoden päähän, niin emme ajaudu tilanteeseen, jossa niin lähestulkoon kaikki valtionosuudet ja olemassa olevat rahoitustuotot menisivät pelkästään korkojen maksuun. Tällainen tilannehan ei olisi minkäänlaista hyvää talouden suunnittelua. Olemme tehneet tässä jo viime kevään aikana ja esittäneet laajasti myös meidän luottamusjohdolle, kaikille valtuutetuille, erilaisia mallinnuksia siitä, miten seuraavan 10 vuoden aikana meidän talous voisi kehittyä. On niin sanottuja perusuran malleja, jotka osoittavat selvästi sen, että nykymuotoinen toiminta ei voi jatkua ihan kunta lainkaan ja taloudellisten edellytysten ja vaatimusten puitteissa. Ja sitten olemme esittäneet vaihtoehtoisia malleja siitä, millä tavalla voimme taloutta kehittää niin, että meidän nykyisin jo kasvava kaupunki pystyy kantamaan kaikki vastuut ja velvoitteet myös tulevaisuudessa. Ja voin jo nyt kiittää meidän virkajohtoa ja meidän koneistoa siitä, että olemme pystyneet luomaan kyllä erittäin hyviä ja myönteisiäkin malleja tulevaisuuden talouden kehittymiselle. Porin kaupungin merkittävin talouteen ja ennen kaikkea rahavirtoihin liittyvä haaste on meidän täysin vaatimattomat valtionosuudet. Valtionosuuksien tarkoitus on olla semmoinen rahoituksellinen lähde verotulojen ja toimintatuottojen lisäksi, jonka tarkoituksena on turvata kaupungin peruspalvelut ja perustoiminnot. Ja jos katsomme tällä hetkellä tilannetta, minkä toivottavasti näette tässä kuvalla, missä 10 suurinta kaupunkia on jaettu tulevien ja tänä vuonna 2024 saamien ja tilitettävien valtionosuuksien puitteissa, niin kaikki voivat hyvin hahmottaa sitä, että Porin kannalta tilanne on varsin heikko ja huolestuttava. Tilanne on siis se, että meidän laskennallinen valtionosuus on noin 169 euroa asukasta kohden, kun tuossa sen enemmän mainitsematta mistään muusta kaupungista, niin huomataan, että toisilla isoilla kaupungeilla nämä valtionosuudet ovat euromäärissä per asukas jopa moninkertaiset, mitä Porin kaupungilla tällä hetkellä. Varmaan moni ihmettelee syytä tämän tyyppiseen tilanteeseen ja se johtuu siitä, että kun viimeisin tavallaan tehty laskelma näiden hyvinvointialueiden muodostumisen jälkeen on tehty kaupungeittain, niin ajan hetkellä X on sitten leikattu niin sanottu tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon, eli näiden sote-alueiden rahoitukseen liittyvä tämmöinen sote-kustannuserä. Ja Porin kaupungilla on tässä kohtaa leikattu jopa noin 288 euroa per asukas tätä meidän kaupungin perusrahoitusta, niin kuin mikä tulee valtionosuuden muodossa. Tämä tarkoittaa siis sitä, että euromääräinen leikkaus meille toteutettuna niin on siis huomattavasti isompi kuin se rahamäärä, mikä nyt sitten tällä hetkellä meidän kaupungin kassaan kilahtaa vuositasolla. Ja euroissahan tämä tarkoittaa sitä, että me saamme vain reilut 13 miljoonaa euroa tänä vuonna valtionosuuksia. Ja kun budjetti on mittaluokkaa, talousarvio on mittaluokkaa perustoiminnossa 300 miljoonaa euroa, niin tämähän on varsin pieni summa siitä. Jos taas suhteutamme nämä nykyisin saatavat valtionosuudet siihen, kuinka paljon kaupungin veloista maksetaan korkoa, niin hyvin yksinkertaisesti pääsemme siihen tulemaan, että jos emme saa parempaa kehitystä aikaiseksi sekä valtionosuuksien perusrahoituksen osalta, mutta myöskään sitten meidän korkomenojen kehityksen osalta, niin tilannehan ajautuisi hyvin pian vuosien saatossa siihen, että valtion osuuksilla nippanappa katettaisiin kaupungin veloista johtuvat korkomenot. Näin ollen on meidän syytä aktiivisesti pohtia monenlaisia erilaisia vaihtoehtoja meidän ihan perusrahoituksen turvaamiseksi. Tällä hetkellä on meneillään nykyisen valtakunnan hallitusohjelman mukainen valtionosuusuudistus. Ja juuri tänäkin päivänä asiasta käydään aktiivisia keskusteluita kaupunkien talousjohtajien kesken. Ja tilannehan on se, että tästäkin
tästäkin taulukosta nähtävät alimmat kaupungit Jyväskylä, Kuopio ja Pori ovat jo pitäneetkin asiassa aktiivista yhteistyötä ja meidän viestihän valtakunnan tasolle on varsin selvä, että nyt olisi syytä todella harkita niitä niin sanottujen sote-häntien merkittävää muutosta, jolloin meidän valtionosuudet kääntyisivät kaupunkina parempaan suuntaan tulevaisuudessa. Mutta koska tämä valtionosuusjärjestelmä on hyvin, hyvin monimutkainen ja koostuu useista erilaisista tekijöistä, niin emme tietenkään voi millään tavalla luottaa tai kuvitella, että tilanne merkittävästi kaupunkimme kannalta parantuisi tulevaisuudessa. Mutta vilpittävästi voin sanoa, että tämänkin asian eteen on tehty paljon, paljon töitä ja jatkuvasti asiasta muun muassa isojen kaupunkien kesken käydään aktiivisia keskusteluita. Koska kovin paljon kyse on tästä kaupungin ja myös kaupunkikonsernin kokonaistaloudesta, minkälaista tekemistä nyt Porin kaupungissakin tällä hetkellä harjoitetaan ja tulevaisuutta suunnitellaan niin, että olisimme paljon, paljon vakaammalla pohjalla, niin tässä on hyvin, hyvin yksinkertaistetulla mallilla mietitty sitä, että minkälaisia eriä me tällä hetkellä mietimme, pohdimme ja ajattelemme, että minkä tyyppisiä, sanotaanko, säästöjä tai taloudellisen tilanteen parantamiseen liittyviä keinoja pohdimme parhaillaan. Ehkä hyvin, hyvin yksinkertaistaen voi sanoa, että nykyisellä talousmallilla, jos katsottaisiin, että minkäänlaisia toimenpiteitä ei tehtäisi, niin kaupungin talous on karkeasti arvioituna noin 15-20 miljoonaa euroa alijäämäinen. Tämähän tarkoittaa sitä, että on siis tehtävä jotain. Ja syytä ei ole siitä liikaa masentua tai liikaa huolestua. Vastaavanlainen tilanne on erittäin, erittäin useilla isoilla kaupungeilla ja voisi sanoa jopa, että Porin tilanne ei ole lainkaan se huolestuttavin tässä valtakunnassa, vaan monet isot kaupungit kamppailevat tällä hetkellä näiden samoiden julkisen talouden murheiden kanssa. Jos tosissaan katsotaan tuota punaista rahasäkkiä ja siihen liittyvää tämmöistä noin karkeasti arvioitua rakenteellista alijäämää, mikä tarkoittaa sitä, että kaupungin menot ylittävät selkeästi meille tulevat tulot, niin voimme siitä verrokkina nähdä erilaisia keinoja, millä tätä tilannetta tasapainotettaisiin. Jos ajateltaisiin yksinkertaisesti sitä vaihtoehtoa, että käytettäisiin raakaa veron korotustyökalua tämän käyttötalouden tasapainottamiseksi, niin silloin näemme, että noin 1% veronkorotus kattaisi karkeasti tämän tyyppisen rakenteellisen alijäämän. Lähes kokonaan jos ei ihan sentään. Meillä on Porissa tällä hetkellä myönteistä väestön kasvua, mikä on ehkä hieman poikkeuksellistakin, ja näin ollen näihin laskennallisiin eriin sekä sitten myöskin jollain lailla ehkä valtionosuuseriin voimme saada pienempientä kasvua tulevaisuudessa, mutta toki sitten täytyy muistaa, että viime vuosien inflaatiokehitys on ollut vahvaa, ja nyt joka tapauksessa kyllä se tässä maailmassa usein menee niin, että ne menot enemmänkin kasvavat kuin pienenevät näissä isoissa organisaatioissa. Tämä ei tarkoita lainkaan sitä, että emme eläisi mahdollisimman harkitussa taloudessa ja säästeliässä taloudessa, ja sanonkin näin, että näissä meidän vakavalla pohjalla tehdyissä talousmalleissa, niin näissä perusurankin malleissa se kasvuprosentti käyttötaloudessa on 2%. Eli tämä tarkoittaa sitä, että se ei ole kovinkaan merkittävä ja useimmin tarkoittaa sitä, että erilaisia toimintoja meidän toimialojen arjessa ollaan enemmänkin tiivistämässä kuin mitenkään merkittävästi laajentamassa. Että se on hyvä hahmottaa. Mutta jos ajatellaan, että esimerkiksi ei-lakisääteisten tehtävien, erilaisten tukien, seurojen, yhteisöiden ja erilaisten ihmisille hyvin tärkeiden toimintojen leikkausta kovin paljon harjoitettaisiin, niin sieltähän toki säästöjä saisimme, mutta täytyy muistaa, että tämä kaupunki on organisaationaan ja luonteenaan sellainen koneisto, että osin meillä on ennen kaikkea meidän
päätöksentekijäorganisaatio. Meillä on useita sidosryhmiä ja kaupungin osin tehtäväkin on pitää huolta siitä, että meillä on elinvoimaisia, aktiivisia yhteisöjä, jotka monella tavalla sitten meidän läheisten elämää ja perheiden elämää ja iäkkäämpien ihmisten elämää ja erilaisissa yhteisöissä sitten auttavat sen positiivisen ja kantavan arjen luomisessa. Näin ollen olisi täysin epärealistista ajatella, että esimerkiksi kaikista ei-lakisääteisistä tehtävistä luovuttaisiin ja näin ollen tavallaan niin kuin mentäisiin semmoiseen todella tiukkaan yksikkötalouteen tältä osin. Jatkuvasti me toimintaa tehostamme joka tapauksessa ja talousarvioita ja talousarvioiden kehyksiä ja vuositasolla talouden suunnittelua tehdään toki niin, että siellä jatkuvasti esitellään päätöksentekijöille sitten erilaisia säästöjä, talouden tiivistyskohteita ja nämä ovat tietysti aina myöskin niitä vaikeita arvovalintoja päätöksentekijöille. Mutta mitä tulee tähän Porin energiakysymykseen, niin olemme paljon avanneet sitä asiaa, että millä tavalla yhtiö tuottaa kaupungille euroja tänä päivänä. Ja olemme suunnitelleet myös paljon sitä, millä tavalla meidän erittäin tärkeä arvokas yhtiö voisi tuottaa meille euroja tulevaisuudessa. Näistä ei siis ole mitään päätöksiä olemassa. Ainoa asia, mistä on päätökset olemassa, on se, että ensi vuoden 2025 lopulla nämä meidän merkittävät kauppaerät ja tuloutuserät loppuvat. Eli meillä on tällä hetkellä se tilanne, kun yritetään ymmärtää sitä tuloutusjärjestelmää, että millä tavalla euroja valuu yhtiön suunnasta kaupungin omistajakaupungin suuntaan, niin siellä yksittäinen merkittävin tämmöinen niin sanottu tuloutuserä euromääräisesti on se, että me myymme tällä hetkellä Länsi-Suomen voima osakeyhtiön osakkeita energiayhtiölle, eli myymme siis kaupungin omistamaa omaisuutta yhtiölle tällä hetkellä, ja siitä noin arviolta 6-7 miljoonaa euroa on saatu näitä tuloutuksia vuosittain. Vastaavalla tavalla meillä on sitten, taitaa olla noin 93 miljoonaa euroa meidän kaupungin yhtiölle myöntämiä lainoja tällä hetkellä, ja niiden sitten lainojen, yksittäisen lainan lyhennyksen lisäksi näille muille lainoille sitten saamme tämmöistä niin sanottua vähittäiskorkoa ja niiden tuloutus sitten lasketaan reippaasti yli 5 miljoonassa eurossa vuositasolla tällä hetkellä. Kuitenkin on hyvä tietää, että tämä lainajärjestely päättyy ensi vuoden 2025 loppuun mennessä, kuten tämä LS-voima-osakekauppojenkin toteuttaminen. Ja näin ollen joka tapauksessa olemme tilanteessa, että meidän tulee sitten arvioida sitä, millä tavalla näitä järjestelyitä mahdollisesti uusitaan, tai sitten näiden järjestelyiden rinnalle voidaan miettiä jotakin muuta vaihtoehtoista järjestelmää, mitä siis nyt tutkimme parasta aikaa. Myös sitten me tuloutamme energiayhtiöstä kaupungille tällä hetkellä Pohjolan voiman suoraan kaupungin omistuksessa olevien osakkeiden niin sanottuja käyttökorvaustuottoja. Eli tällä hetkellä kaupunki vuokraa omistamiaan voimaosakkeita sitten energiayhtiön käyttöön ja näin ollen siitä saamme korvausta vuositasolla 1 miljoonasta ylöspäin, noin 2 miljoonaan. En ihan tarkkaa summaa tässä valitettavasti ole ehtinyt tarkistamaan, mutta mittaluokka on tämä. Mutta niin sanottuja, paljon puhuttuja osinkotuottoja kaupunki ei tällä hetkellä yhtiöltä ota lainkaan. Ja se on sitten tietenkin yksi vaihtoehto miettiä tulevaisuudessa, että olisiko tällainen järjestely paikallaan. Mikäli jossakin kohtaa olisi tällainen arvio edessä tai päätös edessä, että voisimme ja jos löytäisimme riittävän hyvän meidän kelpuuttavan omistajakumppanin yhtiöön ja saisimme merkittäviä niin kuin kertatuottoja tästä yhtiön X määrä osakkeita kaupasta, niin ehkä syytä on kaupungin puolesta korostaa sitä, että missään nimessä kyse ei tällöin olisi niin sanotun pikavoiton rahastoinnista tai pikavoiton niin kuin saamisesta tai niiden varojen niin kuin sanotaanko hölmöläismäisestä kohdentamisesta johonkin yksittäisiin investointeihin, jotka edelleen kasvattaisivat meidän käyttömenoja ja niin poispäin, vaan
tätä asiaa on suunniteltu hyvin, hyvin vastuullisesti sillä tavalla, että tällainen kertaerä, jos kaupungille tulisi jossain vaiheessa, niin se rahastoitaisiin pitkällä jänteellä. Tästä on erittäin hyviä esimerkkejä maailmalla, miten eri kaupungit ovat näin toimineet, ja en nyt ota kantaa muiden kaupungeiden onnistumisiin, mutta kuten sanottu, niin moni kaupunki on onnistunut tällä tavalla kasvattamaan varallisuutta merkittävästi, mutta myöskin sitten samaan aikaan tulouttamaan sieltä aina satunnaisesti tai vuosittain riippuen heidän omista ohjeistuksistaan, niin vuositasolla rahaa sitten, milloin voitu helpottaa joko käyttö- tai investointitaloutta. Näin ollen niin kuin sellainen kohupuhe jonkun pikavoittojen rakentamisesta tai muuta, niin se on ehkä tässä kohtaa perusteetonta. Ja katsotaan sitten, kun saamme aikanaan numeroita toivottavasti näiden asioiden taustalle vahvistettua, niin ovatko ne riittävän hyviä ja kannustavia meille päätöksenteon edistämiseksi vai eivät. Mutta tämä on ehkä hyvä hahmottaa, että näitä asioita paraikaa tutkitaan tällä tavalla ja sitten niitä suhteudutaan koko ajan myös siihen, että millä tavalla se voisi pitemmällä aikajänteellä nimenomaan helpottaa kaupungin taloutta tai ei. Kuten meidän kaupunkivaltuusto on edellyttänyt ja kuten olemme halunneet tiedottaa tästä asiasta aktiivisesti, niin myös tästä aikataulusta on syytä kertoa muutama sana. Kuten todettu ja valtuustossa ja monessa mediassa olevassa jutussa on tuotu esille, niin tässä heinäkuun, elokuun ja syyskuun aikana on todella paljon tehty töitä tämän yhtiön kartoittamiseksi. Eli puhutaan niin kuin ammattitermillä niin kuin VDD:stä, eli tämmöinen Vendors Due Diligence-dokumentaatio on nyt lopuillaan tällä hetkellä ja niitä viimeisiä aineistoja kasataan ja yksityiskohtia tarkastellaan. Ja nyt siis suomeksi sanottuna meidän omistamamme Pori Energia-yhtiö on tutkittu juurta jaksain ja samalla on arvioitu sitä, että minkälainen yhtiö Porin kaupungilla on omistuksessaan. Ja voin varmaan hyvällä sydämellä sanoa, että tämä lienee ensimmäinen kerta, kun näin perusteellinen lääkäritarkastus on yhtiöön tehty ja voimme olla varmaan tyytyväisiä siitä, että tästä joka tapauksessa on kaupungille hyvin, hyvin merkittävä hyöty. Tuossa kohdassa 2 tai vaiheessa 2 sitten, kun tiedämme itse ja meillä on myöskin hyvä näkymä siitä itse, että minkälaisia omistuksia kaupungilla on näin niin kuin energiayhtiön muodossa, niin se antaa tietenkin tietynlaisen henkivakuutuksen ja varmuuden sille, että millä lailla voimme sitten kysyä tästä yhtiön vähemmistöosuudesta mahdollisilta kumppaneilta sitten niin kuin näitä indikatiivisia tarjouksia. Nämä indikatiiviset tarjoukset johtaisivat parhaimmilleen siihen, että me saisimme sitten tietoja ja ymmärrystä, että minkälaisilla arvoilla, eli niin sanotulla valuaatioilla, erilaiset tahot sitten haluaisivat meidän kanssa käydä syvempiä keskusteluita asiassa. Ja sen jälkeen, mikäli näin olisi, että tämän tyyppisiä tarjouksia saataisiin, indikatiivisia tarjouksia, niin sen jälkeen tämä tärkein ja vaativin neuvotteluvaihe olisi niin, että tuossa vuoden lopun aikana, lähinnä varmaan painottuen ehkä marraskuulle, niin olisi mahdollista se, että kävisimme tämmöisiä niin kuin vakavaluonteisia keskusteluita siitä, että olisiko meidän syytä tätä kauppaa harkita vai ei. Ja tässä kohtaa täytyy todella korostaa sitä, että tämä suunniteltu aikataulu on hyvin kunnianhimoinen. Ja itse kaupungin johdon ja kaupungin luottamusjohdon täytyy ehdottomasti välttyä siltä, että annettaisiin mitään helppoja, varmoja lupauksia asiasta, vaan nyt teemme erittäin vaativaa työtä. Teemme toki sitä erittäin määrätietoisesti, koska se on se keino nimenomaan saada hyviä tuloksia aikaiseksi. Mutta tuota tosissaan sitten se, että kun tässä etenemme vuoden loppua kohden ja joulukuulle, niin sitten vasta oman arvioni mukaan ehkä tuossa joulukuun tietämillä, niin siinä sitten meillä on näkemystä ja ymmärrystä siitä, että löytyisikö meille mahdollinen omistajakumppani kaupunkiin vai ei.
Aikataulun lisäksi on syytä todeta se, että tässä meillä on äärimmäisen ammattitaitoinen henkilöstö kaupungilla valmistelemassa tätä, mutta kuitenkin siitä huolimatta meillä on äärimmäisen ammattitaitoiset neuvonantajat sekä rahoitus pankkiliiketoimintojen puolelta että ennen kaikkea lainsäädännön näkökulmasta ja tämmöisen vaativan kauppaprosessin näkökulmasta. Ja nämä kaikki yhteistyötahot tietenkin tekevät parhaansa tässä vaativaa työtä muutamien kuukausien aikana, ja se sitten tietyllä tavalla jää nähtäväksi, että millainen se lopputulema on. On myös tärkeää, että samaan aikaan kun puhumme kaupunkitaloudesta, niin puhumme siitä, että meillä on erinomaisen hyvin tehty strategiatyö Pori Energia-yhtiössä. Sitä on tuotu paljon julkisuuteen eri videoilla, Suomi-Arena-keskusteluilla, erilaisten muiden tiedoksiantojen yhteydessä. Ja energiayhtiön strategian kannalta on olennaista se, että siellä on merkittäviä investointitarpeita. Ja joka tapauksessa sitten niin toivon itse, että erittäin vahvasti nämä nimenomaan Poriin tehtävät tulevaisuuden investoinnit, jotka tietysti auttavat meidän teollisuuden kehitystä, ennen kaikkea meille sijoittuvaa uutta teollisuutta, jota todella on tulossa Poriin tämän vuosikymmenen lopulla uskoakseni ihan merkittäviä määriä näin niin kuin Suomenkin mittakaavassa, niin näiden investointien toteuttaminen ja niiden rahoittaminen on yksi kysymys, mitä tässä käydään sitten näiden keskusteluiden yhteydessä. Ja ennen kaikkea voidaan kaiketi ymmärtää, että se on kyllä Porin kaupungin hyöty ja porilaisten asukkaiden hyöty, että näin tulisi tapahtumaan ja saamme lisää tänne myöskin teollista ja palveluihin ja elinkeinoihin liittyvää toimintaa vuosikymmenen lopulla. Aikataulusta voidaan vielä todeta, että sitten mikäli tällainen kauppa olisi aiheellista tuoda päätöksentekoon, niin sitähän seuraa sitten myöskin niin kuin tietyn lainsäädännön mukainen menettely ja valvonta ja seuraus ja ohjaus. Ja ne on sitten vielä, mikäli tässä olisi niin, että vuoden lopulla olisi kauppa ajankohtainen, niin siitä sitten johtuu vielä muutamien kuukausien välillä tämmöinen KKV:n valvova prosessi, missä käydään nämä kaikki yksityiskohdat läpi. Ja lisäksi meillä ymmärtääkseni TEMmin, eli meidän työ- ja elinkeinoministeriön yrityskauppalainsäädäntöäkin vielä tähän sovelletaan näiden asioiden perusteelliseen selvittämiseen. Tähän prosessiin, mitä olemme tällä hetkellä tekemässä siis, niin siihen liittyy myöskin hyvin vaikeita ja vaikeasti ymmärrettäviä käsitteitä. Ja olemme myös luvanneet, että parhaamme mukaan pyrimme avaamaan näitä termejä ja eri ajankohdissa tulevia kysymyksiä julkisesti auki, niin avoimesti kuin mahdollista. Tähän viittasinkin aiemmin jo tähän niin sanottuun VDD-aineistoon, eli tässä sekä tämän kuvan vasemmassa ylälaidassa että oikealla alalaidassa viitataan tähän niin sanotun Vendor Due Diligence-raportin tämmöisiin tietynlaisiin osioihin. On kaupungin kannalta ja jokaisen kaupunkilaisen kannalta, kun tämähän on meidän kaikkien porilaisten yhdessä omistama yhtiö, on kaikkien kannalta äärimmäisen tärkeää, että tämä niin sanottu VDD-aineisto niin lakinäkökulmista, prosessin näkökulmista, talouden näkökulmista, tekniikan näkökulmista ja vastuullisuusasioista sekä verotusasioiden näkökulmista kaikki tehdään. Ja näin ollen tämä VDD-prosessi, mikä paraikaa on valmistumassa, niin se on tavallaan kuin vakuutus meille sekä kaupunkiorganisaatio että joka ikinen kaupunkilainen omistajana välillisesti, niin se on vähän niin kuin tämmöinen tietty vakuutus meille siitä, että tiedämme, minkä asian kanssa olemme tekemässä. Ja se on myöskin ollut meille hieno prosessi oppia lisää meidän yhtiöstä. Aineistoon liittyy myös tämmöisiä niin sanotun NDA, eli tämmöisen salassapitovelvoitteen alla olevia dokumentteja hyvin paljon. Ja niistä haluan ehkä itse sanoa sen, että kukaan ei salaile yhtään mitään turhan takia, vaan lähtökohta on se, että meidän kaupungin toiminta on julkisuuslain perusteella täysin avointa. Ja jos jotain asiaa salataan, niin sille pitää olla täysin erilliset yksityiskohtaiset vaatimukset, miksi on näin.
Ja tässä enemmänkin kyse on siitä, että tähän yritysten väliseen toimintaan ja yritysten toisilleen jakamaan informaatioon ja joskus myös eri yritysten kaupungille jakamaan informaatioon, niihin liittyy tiettyjä herkkyyksiä, mitä nämä toimijat eivät halua jakaa ulkopuolisille tahoille tai julkisuuteen suojellakseen omia toimintojaan ja omia kulmia ja näkemyksiään. Ja näin ollen ymmärrys siitä, että jossakin kohtaa tulee keskustelua siitä, että joku asiakohta tai yksittäinen asia tai dokumentti on luottamuksellinen tai salainen, niin se ei liity siihen, että kaupunki tässä jotenkin haluaisi pimittää jotain, vaan se liittyy ennen kaikkea siihen, että meidän myös täytyy kunnioittaa näitä prosesseja, siihen liittyvää lainsäädäntöä ennen kaikkea ja näiden meidän yritystoimijoiden ja elinkeinoelämän toimijoiden roolia. Näin ollen tässä on syytä aina olla avoin ja keskustella niin paljon kuin mahdollisesti näistä teemoista, mutta muistaa myöskin se, että tässä kaupunkia tarkkaillaan tarkasti ja kaupungin pitää pyrkiä toimimaan kaikissa asioissa oikein nämä prosessit ja niiden muodollisuudet edellyttäen. Ja näin ollen myöskin päättäjille tullaan jakamaan paljon tämmöistä niin sanotun NDA, eli tämän salassapitosopimuksen alla olevaa informaatiota. Talousmalleista tämmöinen financial model lukee tuolla oikealla yläkulmassa, niin se tarkoittaa sitä, että omistajana meidän kaupungin pitää totta kai valtuuston linjausten mukaisesti pyrkiä maksimoimaan se kaupungin kokonaisetu näissä tilanteissa ja samaan aikaan myöskin arvioida sitä, että meidän omistama erittäin arvokas yhtiö, sen etu tulee joka kohdassa toteutetuksi ja me tiedämme, että näistä kaupoista on paljon hyviä ja huonoja esimerkkejä, paljon julkisuudessakin ollut esillä ja Porin kaupungin pitää pystyä tässä asiassa toimimaan niin, että tämän tyyppisiä virheitä ei satu, vaan meillä on laaja ymmärrys siitä, että sekä yhtiöetu että omistajaetu on näissä turvattuna monin eri tavoin. Ja myöskin niin, että yhtiöillä on mahdollisuudet kehittyä tulevaisuudessa jokaisen porilaisen eduksi. Ja sitten vielä, jos katsomme näitä niin sanottuja SIM-dokumentaatioita, eli tämmöisiä aineistoja, joita sitten kerätään ja kootaan ja niitä tehdään eri tarkoituksiin, niin siellä on paljon asioita, joita me haluamme sitten viestiä tutkimusten perusteella ja selvitysten perusteella mahdollisille kumppanille tai mahdollisille ostajakandidaateille. Ja tämänkin tyyppistä informaatiota tulemme tässä virkajohdon ja luottamusjohdon kanssa käsittelemään tämän syksyn aikana. Toivottavasti tämä informaation jako edes hiukan antoi näkemystä ja ymmärrystä siitä, millä tavalla olemme asioita hoitamassa tässä tämän syksyn aikana yhdessä kaupunki- ja Pori-energiayhtiönä, mutta varmasti, koska kaikkea asiaa ei pysty näin nopeasti käsittelemään, niin toivon, että me käymme asiasta avointa keskustelua nyt sitten vielä lähiviikkojen ja kuukausien aikana ja maltetaan tehdä töitä rauhassa ja maltetaan valmistella ja näitä vaikeita asioita työstää hyvin paljon, jotta sitten mahdollisesti pääsisimme hyvään lopputulemaan myös meidän kaikkien kaupunkilaisten osalta. Kiitoksia.